mä tuota... tuosta mutkasta. Jauhelihaa keittoastia meinasi tipahtaa matkasta. Minähän on vähän reilu nippu. No riippuu kun on painavia. Nippuja on varattu. Pannaan lukkoon. Koipi, niin eipähän lähde alta ainakaan. Joo. Käännetään mä tämä pirulainen toisinpäin. No, nyt. No niin. Nyt on 3 reissua viety tukkeja. Niin, no mullahan oli kaikki tuossa niin vittu. Kolme reissua tukkia on viety. Meni nätisti viimeinen kuorma nytten kun veen. Siinä oli kato noita keppimitta-autoja oli. Oli vaikka kuin monta siinä jonossa, montako siinä on, 4 siinä on. Ja justiinsa ajoi yksi mittaa siihen, niin minä ajoin pihalle. Minä ajattelin, no tässä on niin mahdollista, niin pyöräkoneen mies huusi vaan, ettei muuta kuin ajaa tuonne tähän kerkiä purkkaa sinut tuot. Ennen kuin se selviä se keppimitta-aato, niin se oli justiinsa, multa viimeistä kouraa otti, niin se oli tuota... Se mitassa oleva auto, niin sai kettingit justiinsa revittyä pois päältä. Se meni niinkö strömmösös. Tyhjääpä se sillä seisoo se pyöräkone, kun muutkaan autot ei pääse tuota purkamaan kuormia, kun niillä on keppimittapuita. Se on sama, vaikka se minut ottaakin siinä välissä. Oliko kaukana tuo Pinokio tuota kurva. Oho, mutta tulla vähän turhan takapain. Nyt. Joo, niin ei jaa sieltä jää joku tivi vielä näkyy. Niin tos. Mennään toiselle reaalle. Ei tärsetä tuolla tolppalinja ulkopuolella. Väljänne häärittää niin peilissä sitten. Peli häiritsee sitten niin mahdollisesti. No. Otetaan tästä mutkasta tämä hankalin pino, kun ei kerran ole. Siinä mielessä on kiirettä. Saa pitää isolta pinosta laittaa tää, että minä katsomaan, että tuossa Tervolan puita vuonna piru, niin vahtaa pahimmulle vähän olla. Siinä on vaikka minkä mittaista.
ottaa takapuun. Tämä on tuota. Oho. Tämä on ihan oikea. Oikea hankintakaa. Tai niinkö lanssikö tässä on. Omilla koneilla. Meidän maan omistaja on hakannut nämä. Jokainenhan tietää sitten minkälaista tämä on tämä homma sillä. Pitkällä puomillahan me ei aleta lyömään. Liuutetaan vaan. Siellä on joku oksa. No, eikö se tämä? Oksan karahka. On kyllä mahtava keli ollut tänne. Oi herran jaa. Ei paremmasta väli. Nyt on niin valtavan mittaista. Sopiikohan nämä kyytti? Näyttää ainakin, eikä se oli niin ei soppi. Paksu puu, tommonen raakio, ja ei minä ole ihan yritetty katso miksi tehdä, kun tämähän on kauhean koro toisella puolella. Toivottavasti tämä ei koko opina ole ihan näin vaihteleva. Tai että ei ole noita kauhean pitkiä seipää. Tässä on niin pimpää lastata. On noita lipputankoja ja pesäpallomaalla ja samassa kourallisessa. Niin niitä on kuitenkin, että mitenpäin niitä alkaa tassailemaan. Jaa, nyhyen mä tuosta. Oho. Pannaanpa sinne pinnalta kaakko. Ei kerran halunnut pysyä sen leukojen välissä. Niin mulla piti kahtoa muuten se poliisi, missä se tuo. Kaksi tuntia sitten ovat olleet tuolla Övergaalissa. Yli kaksikin nippua taitaa tulla tästä. On tämä vahtaa sen verran. Se oli kyllä niin pitkiä tuolla laijalla. Tolopalla poroja siinä tuossa kävellä limpaa. Eli lähtivät karkuun juksemaan, kun nää kurvasin tähän.
luvattomilla hommilla, kun ne oli niin syyllisen näköisiä, jäivät kyttäämään tuohon lumivallin taakse. Vakahtako ne, että piru tuli siihen häirittämään heidän päiväuniin. Lyömän näköisiä ovat. Auto. Kaapin lyövät täyteen auto. Jos sattuu olemaan, että kärry ei tuukka tuota. Taas painoseksi. Saapi kuitenkin tuota, ei kun siis auto. Auto, että saapi lyödä täyden paino. Oi, jos eläpä tipuu. Katsoi työnnettiä tuonne sisemmästä tuonne. Pama ottaa koura. Oho, tuohon jää pitkä. Miten se nuu? Kummin pääsin taas olla tuli tasolla enemmän vähän niinku takaa tyviisi. Takaa tyveellisi. Oliko niitä jo liikaa? Otetaan vähän vähemmäksi. Näyttää vinssillekin joku reikä siihen jättää. Noo. Kerrasta koora auki, että ne tippuu vähän niinku sijalle siihen. Sijalle. Sitten tuolta nuo kaksi pitkää seivästä, mitkä minä oon vähän niinku... Meneppä sinä pätikkä siitä pois. Kaksi pitkää seivästä tuosta, ja kun siinä näkyy uria. No, pannaan nyt, kun minä oon niitä tuossa. Vähän niinku varjellut tähän laitapuuksi tänne ylös. Sopivat paremmin tulee. Joko minä siirin kokonaan tuota. Tolopat. Sitten mä saan semmonen hyvä pohjapuu korviin. Tuolla on semmonen mutka. Nyt tuo. Minkä näköinen se on? Se on ihan hyvän näköinen. Lastasosento ei ole mikään hyvän näköinen. Kaikki tolopat on tuossa eessä, vaikka noin vähän on toloppia, niin silti ne on haeta. Tolopista taas tuli mieleen se, että niitä taas tuli niitä kysymyksiä tai kommentteja, että tuota, miksi on noin vähän toloppi. Siksi kun meillä ei tarvi ajaa 3 metriä. Kun... Kuukaudessa tuota ihan yksittäisiä lasteja. Niitä ei kannata niitä tyhjänpäiväisiä painoja tuota, laittaa rungon päälle.
rungon päälle tuota matkaa, että niitä kuljetellaan. Eli tolouppia, ylimääräisiä tolouppia, mitä niitä kuljettaa matkassa. Kuukaudessa ajetta. Eikä nytkään ole tiedossa, että onko missään olemassakaan edes meillä Lapsissa niitä 3-metrisiä. Niin kuin tuolta saarestahin, niin tälläkin autolla niin 3 kuormaa ajon Saarisavoilta 17 kilometriä kyllä ajoin, mutta ja puuta tuli, en tiedä paljonko se on se määrä siellä ollut, mutta no sanotaan nyt, että 10 000 kiintoa, niin karkeasti, niin jos siihen kaiken kaikkiaan koko Lanssissa oli alle 10 kuormaa 3 metristä, niin ei niitä kannata niin takia alkaa toloppia lisäämään läpi vuoden kuljetta ylimääräistä painoa. Näin en ole mitään järkeä. Ja ylimääräistä painoa ei maksaa, ja ne ilmaisia on ne tuloutuja. Tänä päivänä puhutaan jo heittämällä niin 10 000 eurosta ne tolopat, mitkä meillä puuttuu tästä niin hinnassa. Etelässä ajetaan, Etelä-Ruotsissa ajetaan. Tukholmasta kun lähdetään alaspäin, niin siellä ajetaan enemmän 3 metristä, ja sitten siinä Tukholman korkeudella ajavat kans, mutta ne on just sitä 3 metristä pikkutukkia, mutta siellä tulee niin satoja kiintoja, saattaa joka lanssiin tulla niitä 3 metrisiä, niin siellä taas tarvii sitten enemmän toloppia. Mutta sielläkään ei moni laita kuin kärryyn, vaan 6 toloppaa ja auto on 2 pankolla. Tai 6 pankolla ja auto on 2 pankolla. Kun ne ajaa koko ajan nosturin perässä, niin sieltä yhdellä nipulla saapii sen 3-akseliseen autoon täyden paino. Se niistä toloppakeskustelusta ja toivottavasti tämä nyt jonkun aikaa on voimassa tämä, että ei tarvitse taas jälleen puuttua näihin toloppamääriin. Viime vuosia ei mennytkään oikeastaan missään muussa, kun joka videoon tuli kommentti, että miksi on noin vähän toloppia, vaikka edellisessä videossa oli puhuttu just siitä. Niin. Meinaako se silloin sitä, että niitä ei katsota näitä videoita? Häh? Vai onko hyppäätetty se kohta yli justi? On noin hirveitä seippiä. Kauhean, se mä katson 6 metrisiä nämä puu. Osa-arvi, ei kaikki tuolta. No. Semmosta. Justiinsa yrittää ottaa, mutta ei tarvi lähemmäs hiissata tuota. Oli kyllä pitkiä puita toisella laajalla. En kyllä ala asettelemaan sen kumman. Nostelen kyytiin, ne voi muuten niin työdä sitä onkia näin.
Yltääkö, oi oi. Kuin mahdoton. Ja jää tietenkin niin joku yksi kapula ton. Ei jää. Lämpimästi vastausta. Välitäkö tuosta takaa-ikkunasta? Kulunut tuosta nurkka-ikkunasta aurinko hohkaa tuon kätteen. Heti lämmittää. Oho. Asennosta päätellen joku kaahe 7 metriä seivästä. Pystyssä tuossa pinossa. Täytyy panna tuossa yksistään sitten. No. Ei se nyt vissiin mennyt ihan niin kuin minä. Uumoin, että se menee. Katoo. Eihän se ole, kun hän tarvittaa sillä vaikka miten. No, mikä sinne jää niinkö väliin, kun menee. Nyt se on kuullut pitää. No. Ja oli tosi ihan jäämässä. Takataan muuta takalaita nyt, niin kuin tää teen tuonne, kun se on näköisellä sillä vielä. Onko tuon mukaan toi, että 15 300 on semipuusta ja tämmösiä seitä, niin näin kyllä nuo tukitkaan ollut hirveen raskaita. Edellinen kuorma, niin etunippu oli kuin puun verran vaijia ja takanippu oli aivan täynnä. Justiinsa oli 42 tonnia. Tohtinut laittaa, että tuota. Niin on. Milisit tuossa Jällivaaran tiellä ajoin, niin niin äkkiä tuosta saattaa kairan läpi puikata tänne päässä. Tämä se on tämä, kun sinne ei näe tuonne, että miten ne on. Ei tohtinut äsken ladata ihan älytöntä kuormitusta. Laittaa vielä etutyvisenä. No. 500 on vähän tuonne laajemmasta. Milloin se koura alkaa kallistumaan, että ne on niinku loppaa vasten nuo puu. Sitten nippuhan ei saa etulaijasta jäähän niinku ylempänä. Takalaita saa olla ylempänä, mutta etulaita ei saa. Se on vähän semmonen hölmön näköinen. Seitsemän toosta. Mikä te tulee?
jauhelihan keiton makuun, kun pikku röyhtäksiä tuossa päässä. Ne voi tulla tänne tuosta, minä söin. Oho. Noniin. Pitääkään tuonne laittaa semmonen... Onko tässä edes semmoista puuta? Onneksi oli, on parlokit lokaasuhinnat, että ei ole niitä istoflexejä, mitä ne on. Muovilokaasuhinnat, jotka tuota... Sanoo vaan, että noihin tippuu tuota... Jos noihin tippuu tuota lumi, eikö jääpalainen, niihin tulee reikä, niin niihin itsestään tulee silloin reikä. Ne on kyllä niin onnettomat lokaasujat kuin ollaan ja voi herran ja niitä sitä saa kyllä vaihtaa silloin. Ainakin mitä oli vanhempia on tuota, en tiedä nyt ihan viime pari, kolme vuoden, neljän vuoden takaa sitten, että minkälaiset ne on. Noissa mitä on jotta 10 vuotta vanhoja kärryjä ollut, niin niissä on ollut niitä. On ne hirveän näköisiä lokaasuja. Ja mikähän se yksi on, mikä Greenflexihän se on. Se on kanssa ihan yhtä onneet. Ei ole hashtag kaupallinen yhteistyö Barlogin kanssa valitettavasti. Siinä on niinku lakipainovaakan mukka. Kato niille joku oksa varmaan on lyönyt siellä. Kamera. Tuhannen tavaran päreinä siellä tietenkin. Kestäähän ne tietenkin kopsahella ja muuta kuin tuota. Voi kauhean minkälaisia oksia siellä. Tippupaaka. Onneksi ei ole pitkä siirtyminen seuraavalle pinolle, niin tohtii nää vaijalla etunivumpuilla lähteä tuolla seikkaille. No, takia jäi se oksa siihen, vaikka minä yritin. Ei kun latvus, kun minä tätä yritin väistellä sinua ja otte tarotus. Uimahan voi panna ylikeen olalta, että se tuota... Ei tuu purkuvaikeuksia tehtä. Ei siinä tietenkään tuu, jos se pitää tämän ihan täyteen vuorata. Ei se siitä pääse isommin kippaille. Mä olen kyllä mukava, että on torstai. Viime viikko oli nelipäiväinen työviikko, niin kai tämä oikeastaan hullumpi on. Joka päivä, yksi saas ajaa joka viikko, niin kävin joka päiväinen 3-14 tuntia ajamassa, niin siinähän on hyvä tunnit kuukaudelle saa. Liki pari 100 tuntia, 189, niin se ei nyt juuri enempää tarvitse. Kauhean mikä oksamäärä, mihin minä tuon laitan, että ne tippuu nuo koivut ja nuo onnan tuossa, koska siinä on niin paljon tyhjää.
vieläkö se jää sinne? No jää, ei saa se. Tehdään mä tämmönen kallistus. Sinne. Siinä on kunnon juuri. Revittykö tuo irti maasta tuo? Sillä lailla. Vähänkö se ollutkaan niin iso oksa? Tien laijassa on vielä tuossa joku, mikä täällä lattuus jää. Vieläkö on pohjallissa? Aloitetaanpa ihan täältä. Alakun päästä. Tuossa olisi siis. No ei, kun se oli koivu. Koivun pätki. Mikä se on lukossa tuo? Lukossa tuo toinen jalka. Ja tuohon jalat levällään aijassa on tuota aika kappea tuo. Vai eikä se kyllä sovikkaan ajan, ei sen puoleen se varmaan tuota. Puun juuresta tuosta tuo yksi nippuni. Se on vähän helpompi ottaa kärryn tuoko tuo auto vastata tuosta. Nyt on 8,5, se on 27 tonnia ja voiko tuo mukaan olla nuinke? Eikä jumala, tuommoista kauheata seivästä. Kyllä se vaan saattaa olla. Mihin en minä uskon näistä? Kaikki valehtelee. Kaikki valehtelee. No mä vaan huulen rasvaa tuosta. Miksi mulla on semmonen tunne, että katot tämä viesti, mikä tuli? Joo, ei ollut. Katotaan vielä se milisitilanne, että missä ne. Ei aiheuttanut mitään. Kyllä se vaan saattaa olla, että se pitää paikkansa. Niin kuin minä, että tuota sanoin, että helppo ottaa nyt kärryyn tästä puu. Anna nuo tuonne, niin lähti sen. Puun vierestä, niin. Mutta miksi minä niin sanon? Siksi, koska kun se tuo puu on tuossa, niin tuosta kun alat ottamaan, niin se ottaa aina ne puut. Joka kourallinen niin pitää kääntää ja kiertää tuo puu, että se ei satu. Satut tuohon puuhun. Se on semmonen hiastava tekijä tuohon, jos
Jos on pakko lastata sillaan, niin lastaa, mutta näinkö ei ole mikään pakko, kun pystyy ottamaan tuota nyt tuohon kärrynkeulaan nuo, niin ottaa tästä kärrynkeulaan. Seuraava kerran kun tuut, niin sä pystyt ajamaan autolla tähän ja lastaamaan ihan normaalisti, niin se ei tuo puu oo enää. Puu ei oo enää haitalla tuossa. Paljonko minä saan? 27 tonnia kun minä saan. Ei se sitten, no kyllä se näyttää ihan oikein. 20 tonnia, 20,5 tonnia näyttää. Eikö ihan sekin minä käy? Niin. Eikö se silloin oikein suunnassa ole? Pikkusen niin liikaa näyttää tuo. Minä se tarttu kiinni. Ei vissiin minne. Sillä. Eipä katkota niitä oksia. Niin tässä niin. No minä nyt näytän sen kun kerran avaan sen leivissä. Kun tästä ottaa nyt kourallisen niin. Normaalista se nostettais tästä näin. Ja nyt se pitäis aina pyörittää tälleen. Tämä koura, että se sattuu puu ohi. Niin alkaa sitä mennä aikaa, jos nyt ei mennä aikaan lastatessa, niin vasta sitä tuolla keinoin menneen lastatessa. Niin se on nyt helppo tästä puun vierestä ottaa tuon kärryyn, kun saapi käännellä tänne poispäin. Tämmönen ihan niinku pikku vinkki vitonen. Kyllä nyt jokainen ymmärtää, joka on ajanut puita, mutta joka ei ole tuota ajanut puita, niin siinä oli niinkö vähän tarinaa, ihan oikeeta ihan. Ja vinkki vitos. On siellä vissiin porukka jotta oppinut, kyllä Instagramissa tuli viestiä eilettä, että ja kiitoksia vaan viestiä, että ketään sinne on kirjoitellut. Että tuota, hyviä videoita ja että näistä jopa oppii, jotta aina tulee jotta pientä vinkkiä. Niin 30 vuotta ajaneet sillä tietysti niin nauraa partaansa. Mitä tuo tommosia päivänselviä asioita selvittää tuossa videossa. Eipä ne kaikille oo. Kaikille on päivänselviä asioita ja joo, alun pitää no tota vähän oli niinku tarkoituskin, että omaksi iloksi näitä vilimalleja. Sen takia, että jos joku innostuu tuota alasta ja löytää tästä itselleen ammatin tästä puuajosta, niin vähän semmosia niinku vinkkivideoita pätkiä tehdään väliin. No. Tuossa nähtiin taas kun on lyhyttä ja pitkiä koura aukas, että ne kääntyy kaikki poikittain. Ne lyhyet pätkät tuota vääntää niitä pitkiä. No, kestääkö se tuonne kolokalle, että se ei pelaa tuota mänttiä tuosta. Nyt kun se on tuossa pitkällä töröttää tuo. Minne mulla näytä, onko mulla se oikeinpäin koko kameran päässä. Tämä töröttä silloin tukkialasta, siis oli porko pystyssä tuolla takana, niin minä sen tuon käänsin, niin nyt se oli taas tuossa haetalla. Totta, kun minä vaan urkkimalla sen siihen siirin, niin se ei. Siitä sielisti.
Nämä on justiinsa semmosia puita, jotka pitäis joka kaarallinen kolokata johonis suuntaan, vaan sitten niitä ei tee mieli kolokata, kun ne on justiinsa tämmöistä, että ne on 7-metrinen on ja sitten on se pesäpallomaali. Eteenpäin siinä on puissa. Ehkä jos joku ihmettelee näitä sanontoja, puuautokuskit nämä kyllä ymmärtää nämä sanomiset, niin, että siinä on lipputankkaa ja pesäpallomaailmaa samassa kourallisessa, niin no tässä on taas just semmonen kourallinen, missä on niin lipputankoja, että nämä on vähän niin ylipitkiäkin osa näistä. Ja sitten tuommoisia justiinsa jotta yli 5 metristä rankaa. Ja sitten kun siellä sattuu seassa olemaan 3-metrisiä ja sitten semmoisia latvuksia, mitkä on vaikka katkennut, että se on semmoinen 2,5-3 metrin mittainen tumppi, niin sitä ruukataan sanna pesäpallomaalaksi sitten, kun se on semmoinen lyhyt patikki, niin se on vähän hankala niitä laitella. Niin nyt tasatessa tässä, niin tässä on paljon sitä lyhyttä puuta tuolla. Niin ei ihan kokonaan tasata niin päitä tasata. Vähän niin kesken lopettaa se tassaaminen, että se jää se pätkä tuonne tuon puoleen väliin. Just se, niin tuossa on nämä puut. Nämä ne taisi tuossa tulla, niin minä liuutin sillä, että ne jäävi keskelle. Niin nehän on nyt täällä. Näin. Mutta jos minä olisin noin pitkien kanssa tasalleen tänne laittanut ne ja sitten tänne laijalle kun laittanut, niin tää on ulkona tuolla. Tuota vinkkiä saa myös metsäkoneen kuljettajat mielellään käyttää, että ei aina lyyvä niitä pätkiä sinne tasalle. Onhan se hienon näköinen, että pinossa on kaikki puupäät niin samalla tasalla, mutta ei se ole. Ei se ole sitä. Ja tuossakaan en tasannut nytten kaikkia tasalle. Että siinä osa on pitkiä ja osa on lyhyitä. Mulla ei ole jompikumpi jalakosta, että painunut tuonne rynksyttäin. No, miksi se ei ase? Pannaan siihen. Se on nippanappa, kyllä sitä varmaan pystyy niin autoon lastaamaan tästä pinonokasta sillä, ettei tarvitse isommin kierrellä mäntyä tuossa. Eikö miten sillä oli toisella lajalla sitä, ei kestä ihan laato loppaa sen laittaa. No. Pikkusen niin saatella tuonne reunaan. Oliko nämä mukaan painavempia tässä nämä puut? Tässä oli tukit, oli pirun keveitä tällä kohtaa ja tuolla perällä oli painavempia tuon tukit. No. Että tässä kun nyt saapi normiasennosta lastata, niin niitä tulee paineltua tiukempaa. Mm.
No, tulee nyt. Eikö se työntää vaan tuota takanipusta? Se on vähän eteemmäs sitä. Ei se vaan yhtä muuttanut tilannetta. Mikään puu se noista on. Tää on huonolla tuurilla, niin keikkaa nippu ei se. Ei, on se niin onneta ruikula, että on. Varalta kahta tätä kuitenkin on 200 tehtaalle matkan aina. Joka tonni on niinku paperiraha. No. Miksi se ei nyt? Mikä vänkkänä siellä on tuo? No nyt se tipa. Jäälehti. Viipittää jatkuvasti tuo puhe. Oikein, no, kärry kyllä kestää itse asiassa muuten laittakin enempi kuin mulla auto on. Auto on pikkusen vai? Auto on pikkusen vajaa, niin kuin on kuskikin. Niin kuin näin videolla on silloin koputtelin noita linnusta mieleen, että kun tippuu tuon vesinystä. Lokaasuista. No, äläpä mekkä siihen rupea. Ei mukaan akku 39 ton huokotovitta pakka. No. Minä lyön täyttä, jos sinne on kovin älytön liikka, niin purkaa hallin pihalla vähemmän. Eihän se sen kummempi. Elikkä se kestää lyö täytteen tuo etuun. On vissiin tuossa taskorymy rymynyt ja renksuttanut. Heitti tuo vaaka. Enkä ottais koko vaakaa vaan, kun se ei onnistu tuolla optilinkilläkään lastata, kun se sitäkään ei pidä paikkaansa, kun siinä on käsijarru päällä koko ajan tuossa kärryssä. Kaniallahan minä näillä kun ajan, niin minä lastan sillä optilinkillä. Oi oi oi. Optilinkillä lastasin. Pannaan nyt täytteen, kun se kerran alettiin laittaa. No niin, siinä on johon. Tietenkin se on haarikas, kun nipun päällisiä pitää alkaa laittaa.
Net on net. Tämä tuolta vielä tuon pitkät ruitut. Sankahan minä tuon niin alhaalla tuolla tuo koivunäkki, mitä minä en ole tuota hoksannut. Saanko minä sitä kohdalla, on niin paksun näköinen, että... Noin, ja sitten vähän väännetään tuolle kiilauksi, siitähän se lähtee. No. Jopa on pitkäs tuore guusi. Oi guusipuu. Eikä tämäkään ollut tämä isompi tämä männy. Onko se näytti ne nosturista, että ne on kauheat. Paljonko siinä on mäntytukkia tässä? 2 nippua. Ei niitä näitä kuusia olisi kuormaa tässä ollut. Tuossa ei varmaan minä ollut, ei paina mitään. Juuri 2 nippua siinä. Oi kauhe, tuolla on yksi oksa. Olipa hyvä, että tuli käyttöön näin kaukana käveli. Mitenhän tuo saapi tuli? Olispa se toki tippunut tuo mehtätielle, mutta parempihan se, että sen ottaa käsin noin. Ja tietenkin nämä, mitä tässä näkyy aina, kun niinku sittoo kuorma, niin reppii pois. No niin. Tää vielä kahta polttoainetilannetta. Joudunko minä käymään tuota Pajalassa tankilla. Onnapa nyt tuo kiinni, kun se äskettää. 50,9 tonnia näyttää kärryin, että käppäri päällä. Ei se oo kun 43 vähän päällä. Nyt, siis nyt näyttää. Jaa, kun mulla on pumppu vielä päällä. Vähän paljon 43 tonnia ja auto on pikkusen alipainoinen. Eikö se oo tasapeli sille? Tasainen peli, joo. Oliko mulla mikki enää tallessa ollut? Minun mielestä parempi ääni oli siinä, kun oli se mikki tuossa ohi mulla. Kirjoitin tämän varalta, että ollaan tulossa ulos.
olemme saapumassa pois. Toinen kamera on tuolla. Lukkoja on päällä. Minä tähän pikkusen panin jo hiekkaa. Alaako tukki, tosta tukkikorma? Me oli melko liukas tuo raije tuossa. Oi nyt menee lähellä kärrytystä. Miksi minä ei varmaan ole. No Hesari olisi juuri mahtu. Liukkaaksi meni tuo, kun se vähän heiluttaa tuossa, niin sehän rupesi pätkimään jo tyhjiä. Nyt äsken, kyllä edellisellä kuormalla jo laitan vähän siihen hiekkaa, sievästi ripsuttelin minä, että ei hirveitä, kun siihen aariko paistaa tuon päivällä. Niin. Että se ei sulaa tuo polannettusta. Varoen laiton siihen, vaan ei se riittänyt silloin edelliselle tukkikuormalla sätkittelin joutuin päivästä. Ja nyt sitten äsken kun tyhjänä tulin tuohon, niin panin vähän reilu. Nyt on tuo oli hyvä tuo. Tuo tämmöisessä männikössä niin ei kiinnosta niinkö pysähtyä mihinkään. Siis ei, tuossa ei sillä ole mitään persemään vaaraa eikä semmoista ole, mutta tuossa on vaikka ensinnäkin perruttaa ja toiseksi jos se luistaa sivutta lyövi tyhjää, niin. Silloin siinä on vähän kakkamainen tilanne. Kakkamainen tilanne, joo. Niin se polttoaine, että joo, siellä on yli varttitankki vielä, siellähän on. No 500, niin se neljällä jaetaan, se on 125 on varttitankki. Oi jumalauta, siellähän on. Hurumykke, missä se on rekviidi. Tuossa 379 kilometriä. Hän kestää vaikka 10 sentin sohjossa huuvattattu 110 kilometriä, niin sehän riittää. Mä muistan, että tuolla vanhemmalla Mersulla silloin näillä ajoin vielä, niin kuin vähän sillä oli johtajalla tripissä. Tää tuossa räkvi, eli paljonko se riittää tuon polttoaine. Paljon se, oliko se 18 kilometriä? 18 kilometriä se taisi olla, kun se tuli tuonne yli Kainuulle, Circle K:lle sinne tankille. Ja vaihettiin siellä tuuria. Niin. Siinä enää isoja liikkuja kestänyt tehdä. Se oli 400 tankki, siihen meni 300. Oliko 380? Ei 378 litraa, niin se taisi. 22 litraa siihen jää. Minä ajattelin, se ei ole enää, kun eihän se ihan pohjalta ota, vaan eihän se tuo mittarikaan tietenkään näytä ihan oikein, mutta se imuputkihan ei niin kuin pohjalle asti. Ihan yllättä, sehän saattaa jonkun litran sinne jättää, mutta ei sillä hirveetä enää jäljellä ole. 400 tankissa 22 litraa on jäljellä. En muista tarkalleen, että oliko se 20, just 22, mutta jotta semmosia se oli se litramäärä. Ihan niinkö mitäten mitä sillä enää oli jäljellä. Näyttää, pitääkö se ottaa Amarokin kontista, niin jerrykanisteri lähtee vastaan ajaa. Ei tarvi, kyllä se tuli. En muista mikä siinä se piitteestä tuli silloin. En muista mikä homma se oli, että se ei ollut. Oliko se, että se oli unohtanut tankata, niin että no menee se sinne tuuriin vai? No meni ihan se, mutta pikkusen sillä niin riskirajoituksilla siinä. Tässä alkaa olla santaa ihan kivasti tässä. Tuleeko auto? Annaa vielä santaa.
Noin. Nyt se näyttää justiinsa 42 tonnia, tuolko se vähän muuttuu tupaa. Tukkikuormille tuota metästä kun lähin, niin se näytti 40 tuossa koko ajan, joko ei se ihan täyteen tasaa niin stabiiliksi pääse tuo kärry, kun se näytti tuolla mettätiellä, kun ajoin, niin 45 tonnia, 46 tonnia. Tai niin 44 ja 40,5 tonnia niin oikeeta painoa tuo. Niin se yhtäkkiä sitten humpsati asfaltille kun pääsi, niin se ei ollut joku 41,5 tonnia, 40 tonnia, semmoista näytti. Semmosta joo. No sinne joku XP-mari hyökkäsi heti perään. Joo, nää on ulukon. Ulkona olen. Ei, kat siinä. Minä lähden himaan päin tuota lasettelemaan. Alan tuossa roketit vaan soimaan ja alan rokettirollia kuuntelin. Katsotaan vielä, että onko Pajalassa niin kyläraitilla tytteleitä tällä kävelemästä. Joutuuko tuota yökuntiin jäämään? Epäilen suuresti, että ei tarvitse. Vieläkö sieltä tulee ketään? Ei tässä kyllä kovin hirveästi. Koko kylän raittia snack. Mietin missä onko se tuossa ruokakaapin. Onko se ihan on sillä Frassesburg hamburgeri lukii tuolla. Ja grilliin. Ja niin, se kyllä on tosi puhuttu. Sehän Ruotsissa semmoista kyllä on, etteikö grilliä ole. Sieltä saapi sen sama hampurilaisen kuin meet ite ruokakauppaan, ostat pakastealtaasta se skaniin niitä valmiita 90 rammasia pihvejä ja sitten sämpylöitä, missä on niitä jyviä pinnassa ja pari salaatinlehteä ja tuon American dressingin ostat ja teet hampurilaisen. Semmosiahan ne on joka kylässä täällä nuo hampurilaiset. Ei mitään semmoista spesiaalia ole. Jossain paikassa saattaa jopa pekonia semmoista olla. Mutta semmoista niinku suomityylistä grillikulttuuriahan täällä ei oo. Lihapiirakoita ja kaiken maailman systeemeitä. No joo, minäpä lähden työnnöttelemään. Katoo.